Hier mir kam Ugebe. Aus Egegen. Ich nicht wehre. Moke vasta kuusia. Katso, kun sinne on koko, mutta vaikka tämä mehän on kuljetus. Sitten kun 21 naana on kumassa nyt. Joo.
Kaksi peliä. Maailma tuu päättyy 3-2. Mitä vittu? Jakaako sitä, että... Ja. Tämä on toiseksi viimeinen. Mitäs tykkäsitte? Pääsynäkin. Meskakiikasta. Anna kuulua. Aivan. Aika mä voin sitä, että meskakiikakin on pakko aika kuvua kuin itse paasa. Se on kiipaiku. Mikä?
25. Kossi tuo ei kasakka. Kuus viis poikka. Uhui. Okei. Mitä oikein jäänne? Viikaksetta. Kuus viis. Hää yks pi. Asikin eiks? Yhus tosta ois mennyt. Ei mene. Joo, tämä vihe. Tämä FIFA viimeinen. Ei, vitsi. Tämä pehi on viime täällä. Yksi pehi ei tuska. Voi. Koksiks! Joo.